Moro! Tänne on tultu Seura Cruisingiin 2022 ja keli on vähän tämmönen sateinen, mutta porukkaa on hyvin paikalla, autojakin tulee pikkuhiljaa mestoille. Ei valitettavasti nyt sitten, vaikka luvattiin, niin ei tultu Opelilla, koska tää sadekeli, se on aika hazardi auto, auringon paisteellakin, joten ei kyllä sateella asiaa, mutta tultiin sitten käyttöjenkillä. Lähdetään katsoa, mitä täällä näkyy. Seura Cruisingissa ollaan, täältä löytyy tuttuja tubettajia. Moro. Moro. Mitäs kuuluu? Ei ole, tässä hyvällä mielellä tätä. Ajatellaan näitä. Joo. Meikäläinen tuli kans Seura Cruisingiin, mutta mähän olin katsojille luvannut, että mä tuun Opelilla, mutta en mä nyt sitten tullut Opelilla. Aika sateinen päivä, niin se on vähän hazardi auto, niin kuin aurinkoisellakin kelillä, niin ei nyt sitten saa. Tultiin uudemmalla jenkkiautolla sitten tällä kertaa. Mutta täällä näkyy kyllä kaikkea ihan makeita pelejä. Ei olla vielä juurikaan kierrelty, että niin pitää ruveta kiertämään, että mitä täällä näkyy. Että. Joo. Niin ja meikäläinen siis Sillu Kymppi, eli sinne vaan katsomaan YouTubeen meikäläisiä hölmöjä videoita. Että. Ja mä oon sitten oma ihan Kimmo. Joo, mä laitan sun linkin sun kanavalle. Linkki. Joo, mä laitan linkin tuohon videoalle. Niin. Jatketaan täällä kuvailemisia. Jes, moro. Latelan Laurin auto. En tiedä, tuleeko tämä hänelle itselleen vai tuleeko tästä nyt Latelan seuraava luomus. Mutta tuossa on tuo Latelan jeeppi. Laurihan on tuolla, niin voitaisiin oikeastaan käydä kysyä. Lauri, saako sua haastatella YouTubeen? Tietenkin saa. Muistaksä, kun mä kuvasin paljon sieltä Latelan Carshowsta? Jotain saatan muistaa. No, kyllä ne meikäläisen kuvaamia ne videot sieltä on. Joo. No mitä, joko sä oot toipunut Latelan Carshowsta? No muuten taloudellisesti. Okay. Olihan se vähän kallis selkäsauna. Oli se vähän. Mutta siitä nyt opittiinkin toisaalta. Joo, että korona on hieno homma ja kaikki. Kyllä. Mua harmitti silloin niin paljon, mun oli pakko viimeiset rahani käyttää ja ostaa tämmönen. Mä katoin, että nyt on muuten aika hieno peli olla. En mä siitä tiedä, mutta... Juman kautta. Tällaisen mä hankin ja nyt mä oon viime viikon sitten pajottanut tätä sillä laiten, että päästiin tänne, mutta nyt meillä meni laturihina poikki tähän pihaan. Perushommia toisaalta. Niin, no. Mitä siis, tuleeko tää sulle itelle vai niin kun, tuleeko tästä Latelan uusi luomus? Tää on mun henkilökohtainen auto. Henkilökohtainen. Voi olla, että katsotaan nyt mitenkä TV-hommelit menee, mutta että kyllä mä itse tykkäisin rakentaa tän siihen sarjaan. No niin mä tiedän kyllä mikä tää on, mutta kerro katsojillekin, että mikä tää ylipäätään on tää laite. No mä sanon sitä Crema Torinoksi. Mutta siis se on Fordin Torino 70-luvun malli ja niin 460-sellä koneella. 460-sen? Joo, se on täysin tuuman lukkoperä. Ja... Sit mä halusin yllättää kaikki, niin mä rakensin siihen kylkipakoputket ja katsotinkaa tässä. Mutta 460 on tietysti mielenkiintoinen näillä bensahinnoilla. On, että on. Sitten kun se niin huono tankinkorkkikin kiihdytyksestä lentää maahan, niin on ollut tosi äveriä solo kyllä ajella täällä. Ei saakeli. On komea, on tosi hieno. Eilen mä jo ekat testilenkit tällä pääsin ja joo. Tänään lähdettiin tänne, mutta... Mistä päin löytyy? Jenkeistä tää on Mississippistä varmaan lähtösi. No niin. Ja sit Jalasjärveltä. Sitä oho. Luovan Samin kautta tää mulle tuli, että... Oho. On todella hieno. Mä kiinnitin tähän heti huomioon, kun mä tulin tänne alueelle, että tätä tulee olemaan varmaan niinku katsotuimpia autoja tapahtumassa. Täytyy täyttää muuten toi lappu. Täytäpä lappu, joo. Onhan tää nyt tämmönen ihan rönttä, mutta Aika projektio. Mutta ei mitään. Kiitoksia kovasti. Sulla on kuitenkin kiire näissä Seura Cruising tapahtumajärjestelyissä, niin mä päästän sut. Joo. Päästään sut hyvää Seura Cruisingia ja toivottavasti sitä telkkaria. Onko se voi uskallaksä sanoa, tuleeko telkkaria vielä? Tulee. Tulee uskaus. Syksyllä uskaus. Kyllä. No niin, komeet. Mut nyt täytyy vastata. Kiitos sulle kovasti. Kiitos. Moi. Siellä on ruokakoju, sieltä käytiin syömässä makkaraperunat ja
ihan kohtuulliset oli. Alkuun näytti, että onpas niin pienet makkaraperunat, mutta oli sitten lopulta kuitenkin ihan yllättävän hyvät. Hyvät, tietysti tapahtuma hinta lisää oli raikkaasti, mutta tällaista täältä näkyy yläkerrasta. Ja tää auto on tosiaan niitä legendaarisia Kangasalan madallettuja ja pidennettyjä autoja, mitä silloin 80-luvulla Kangasalla tehtailtiin. Ja auto on tosiaan kirjaimellisesti pidennetty ja näitä vielä muutamia yksilöitä jäljellä Pirkanmaalla on. Ja nyt paistaa aurinko ja on tosi lämmin. Nyt melkein niin kuin tukahtuu. Äsken tuli taivaan täydeltä vettä. Tää on ollut kyllä tämmönen päivä täällä tällä kertaa, että vaihtelee sää nyt tosi paljon. Nyt vaihtelee sää ihan älyttömästi. Täydestä auringonpaisteesta suoraan kaatosateeseen. On kyllä tosi mielenkiintoinen ilma tälle päivälle tullut. Ja tää autoja näkyy kai kaikenlaisia. Tämmönen on, tommonen olisi makea. Siinä on vanha vallo, Impala. Eiks nää tämmöset takavalot ollut 59? Onkohan täällä lappua laitettu tuulilasille? On. Eiks 59 Impala ole tommosilla takavaloilla? On, 59. Joo, ne on makeet. Ne on kyllä isoimpia siipiä, mitä siipiautoissa on. Kyllä on kyllä kaikenlaista. Moro. Tää taas kuvailla. Pink Cadillac. Tuo Harrin keltainen näkyy tuolla taustalla, mikä meikäläisen monissa videoissa. Me jouduttiin valitettavasti ymmärrettävästi jättämään meidän auto tänne muut harrasteautot parkkiin. Eli täällä hiekkakentällä on tämmönen muut harrasteautot, jotka ei ehkä välttämättä sitten ole niin semmosia varsinaisia näyttelyautoja, joita tonne kartanon pihalle pääsee. Täällä on niinku muutamia mielenkiintoisia yksilöitä. Tässä varmaan ehkä mielenkiintoisin koko tästä parkista. Talpotti. Turpolla. Joo, terve. Talpottiahan tehtiin Suomessakin. Sitähän pidetään sinänsä niinku suomalaisena autona. Ja täällähän on ihan suomalaiset nämä kaikki tarratkin. Ja Saab Valmetin Finland kyltti on konehuoneessa. Eli suomalainen Talpotti. 15-10 muistaakseni on tää. Ja tosiaan turpolla. Tässä on varmasti tämän harrasteparkin erikoisimpia. Tosiaan noilla maksullisen tytön portailla. Olisiko tuolla, että onko tää se 15-10? No onhan tää 15-10. Sitten täällä on 123 Mersu ja se on ollut näköjään Seura Cruisingissa edellisinäkin vuosina. No sielläkin on aika, siellä on vähän isompaa turpoa kyljessä. Aika komea. Taunus. Kävelläänpä vaikka tänne päin katsomaan mitä täällä sitten. Hienosti tehty. Volkswagen Caddy.
Sallengeri. Nelinelikymppi Magnumi siitä. Tää on tuttu Caprice. Vanha lava-auto. Irepirdi ja siellä on Hummeri. Tätä Capricea on tätä kyseistä yksilöä. Vähän yrittänyt välillä ostatella, mutta meille tuli nyt yksi uusi jenkkiauto tuli viime viikolla, mutta sitä ei nyt kuvata. Siitä ei valitettavasti tehdä videoa. Vähän päätettiin, että siitä ei tehdä julkista autoa sitten siitä. Kato, siinä on Karman Sija. Eikä Amazoniakaan turhan usein kyllä farkkuna näe, että yleensä se on juuri tää kyseinen yksilö, minkä näkee. Ei niitä turhan montaa ole, on upea. Käkkylää, siinä on Porsche. Aliantti. Tuossa oli muuten samanlainen meidän. Aliantti oli tuolla, siinä on oranssinen Salle. Kyllä täällä ihan laidasta laitaa kalustoa on, mutta kyllä voin melko varmaksi sanoa, että turbotalpottia en ole eläissäni nähnyt. Melkein ämpärin kokoinen. Hemillä. Mulla on samanlainen Escortti, mulla on ensimmäinen auto. Joo. Se oli kyllä vähän vanhempi kuin itsellä. Siis kun ne haaveili sitä, että jos semmoisen saisi vielä. Mutta että se voi olla aika huonoja ajaa kyllä oikeesti. Coupe Cadetti. Vanhaa Volvoa ja Sallengereitäkin on vaan rivissä, niin muille jakaa. Koko ajan tulee lisää autoja, mutta me kuvattiin tällä kertaa tämän verran ja komea tapahtuma. Paljon tommosia, mukava määrä tommosia erilaisia kojuja ja
saatiin syötyä makkaraperunat ja koko ajan valuu autoja lisää, mutta meillä on nyt muuta menoa, niin ei voida olla loppuun asti. Ja kohtahan noi tosta cruisingille lähteekin ja me ollaan sen verran nykyaikaisella autolla, että me ei kehdata sinne cruising reitin varrelle mennä, niin meille riitti tää. Tällä kertaa on täällä nyt useampi tunti kuitenkin jo oltu. Ja ei mitään, tällainen oli Siuro Cruising tällä kertaa. Moi moi!